Rauhassa meille nyt. Tip tap, tip tap, ja mitä ihaninta joulua teille kaikille heinolalaiset. Meille kaikille heinolalaisille toivotetaan nyt hyvää joulua, vaikka kyllä onhan tässä nyt jouluun vielä kuukauden päivät aikaa, mutta aloitellaan tätä joulukautta Heinolassa jälleen perinteisin menoin täältä Heinolan torilta ja joulun avauksesta. Ja tänä vuonna juhlitaan joulua, mutta juhlitaan myöskin meidän uutta toria, uudistunutta toria, joka sitten varsinaiseen kukoistukseensa pääsee vasta kesällä, tottahan toki, mutta onhan tämä nyt jo hieno nytkin. Ja kaiken kaikkiaan meillä on kyllä hieno joulunavauspäivä, meillä on erittäin jouluiset tunnelmatkin täällä nyt, maa on valkoisena ja on mukavasti pakkastakin, niin saadaan posket punaisiksi niin kuin terveeseen jouluaikaa kuuluukin. Ja, mutta onneksi ei tule kylmä, koska meillä on glögiä ja meillä on pipareita ja totta kai meillä on myöskin karuselli tänä vuonna juhlistamassa tätä hienoa juhlallista päivää. Ja karuselli on kuulkaas ihan ilmainen ja lapset ja kaikki kuka vaan mahtuu niihin kiraveihin ja hevosiin ja muihin vaunuihin, mitä siellä on, niin ei muuta kuin pyörimään vaan, ei maksa mitään ja saa mennä vaikka kuinka monta kertaa. Ja eiköhän pyydetä sisään meidän kaupunginjohtaja Jari Parkkonen. Annetaan hänelle sellaiset oikein jouluiset aplodit. Hei, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne talviselle torille. Ainakin itseään lämmittää hirvittävän paljon, vaikka on omakotitalo asuja, niin kun tää lumentulo tulee, niin vaikka se on paljon työtä, niin kyllä se yhä enemmän niin kuin arvostaa sitä, että on ihan aito talven tuntu, on valkoista ja vähän viileää. Ja se viileys, sehän on ennen kaikkea pukeutumiskysymys. Kun tuossa muutama viime vuotta pohtii, mitä kaikkea on tapahtunut, niin onhan tämä ollut aika yllätyksellistä aikaa moneltakin osin. On ollut pandemiaa, hyökkäyssotaa, energiakriisiä. Mutta ehkä sellainen yksi sellainen iso teema, josta me suomalaiset ollaan kansainvälisesti tunnittua, on se, että me ollaan kyllä hyviä sitten mukautumaan ja tekemään sen mukaisia niin kuin ratkaisuja ja toimimaan ja muuttamaan sitä tapaa, millä me tehdään. En usko, että lämpimästi tervetuloa ja erittäin hyvää joulun alusaikaa tälle kaikille. Kiitos. Eiköhän ruveta siirtymään pikkuhiljaa sitten kohti torin avausta, mutta jutellaan ensin kiinteistöpäällikkö Jari Kuosan kanssa vähän tästä torin remontista, jos Jari vaan ehtii keskusteluistaan ja ehtiä hän. Ja annetaan Jarillekin tällaiset jouluiset aplodit nyt sitten. Jari, tämä remontoitu tori, niin tämähän näyttää nytkin jo aika hyvältä. Tuliko tästä sellainen kuin piti? Joo, kyllä tästä tuli tosi hyvä ja aikataulut piti lähestulkoon loppuun asti. Et keväälle jäi vielä yhden sähkökeskuksen laittaminen, koska sen tilauksessa tapahtui valitettava hämminkin. Mutta toihan on aika vähän, jos ei tuon enempää enää keväälle jäänyt. Joo, ei jäänyt muuta. Et kaikki sujuu erittäin hyvin ja urakoitsija hoiti hommansa mallikkaasti. Että kesällä sitten, kun päästään niin kuin tuohon varsinaiseen torin kulta-aikaan, niin päästään nauttimaan sitten lähes täydellisestä vai täydellisestä torista? Kyllä. Ja jos täällä on keväälläkin yhtä paljon kesällä ihmisiä kuin nyt, niin tämähän näyttää tosi täydelliseltä. Mutta missäs meidän meillähän pitää olla totta kai avajaisnauha. Voi ettäkö ei tullut fanfaaria harjoiteltua nyt sitten. Meillä on täällä kaksi komeaa nauhanpitelijää. Ja Jari Kuosa, kiinteistöpäällikkö, leikkaa nauhan ja tämä jää historian kirjoihin. Ja näin se on, kustannuspaikka tori virallisesti
remontti saatu valmiiksi ja vielä erikseen kappaleet arkistojen kätköihin. Ja hei, Jari, tori on nyt avattu. Mitä parahinta joulun odotusta? Kiitos ja kaikille sitä samaa. Kiitos. Mutta seuraavaan ohjelmanumeroon, niin eiköhän pyydetä sisään sitten Itä-Hämeen päätoimittaja Ari Viuhko, jolla siellä jouluinen säkki on mukana, mutta en usko, että siellä nyt mitään välttämättä joulupukin hommia nyt kuitenkaan Ari on ruvennut tekemään. Annetaan Arillekin niitä jouluisia aplodeja. Nimittäin Ari on tullut tänne sen takia, että kohta puoliin olemme valmiit julistamaan vuoden heinolalaisen, mutta Ari, kerrotko nyt vielä kertauksen vuoksi, että miten tämä valintaprosessi etenee? Sinä et kuitenkaan ihan diktaattorina itse saa päättää, että kenelle tämä upea titteli aina kulloinkin menee. No en tietenkään. Vuoden heinolaistahan ryhdyttiin aikoinaan valitsemaan Itä-Hämeen aloitteesta, mutta tässä valitsemassa on mukana Itä-Hämeen lisäksi myöskin Heinolan kaupunki, Heinolan yrittäjät, Heinolan yrittäjänaiset ja Heinolan kaupunki sydän. Ja tällä konklaavilla se yleensä on se päätös saatu aikaan, joskus äänestämällä, mutta tänä vuonna yksimielisesti. Mutta mikä parasta, niin Heinolassa on niin valtavasti hyvää porukkaa, että ehdokkaista ei ole ainakaan pulaa. Ei ole koskaan ollut pulaa, että aina löytyy useampia vaihtoehtoja, joka ainoa vuosi. Että täältä on helppo löytää hienoja ihmisiä. Palkittavaa riittää kyllä joka vuodessa. Mutta minäpä, Ari, annan nyt mikrofonin sulle, nimittäin saat nyt hieman pohjustella tätä tämän vuoden valintaa ja sitten loppujen lopuksi myöskin julkistaa voittajan. Kiitoksia. Tosiaan vuoden heinolaisen titteli annetaan henkilölle tai yhteisölle, joka on jonkinlaista hyvää aikaa saanut Heinolassa tai tehnyt Heinolaa tunnetuksi maailmalla. Jollakin tavalla välillä pienemmistä teoista, jotka on kohdistunut johonkin tiettyyn vuoteen, välillä pitempiaikaisesta ansiokkaasta toiminnasta. Tänä vuonna tämän tittelin saa yksi ihminen, tällainen henkilö, joka on miespuolinen, aina paikalla siellä, missä tapahtuu, koska hän on yleensä aina tallentamassa näitä tapahtumia, joita sitten ihmiset voi myöhemminkin katsella, jos ei paikalle päässeet, tai muistella katselemalla hänen YouTube-kanavaltaan esimerkiksi tämän tapaisia tapahtumia, joka meillä tässä nyt on. Eli vuoden heinolalainen 2023 on Väinö Peltonen. Ota. Ja kuinka ollakaan, niin vuoden heinolalainen oli niin sanotusti työn touhussa kameransa kanssa lavan edessä. Ja tuore heinolalainen, tai tuore vuoden heinolalainen, ei tuore heinolalainen, niin saman tien haastattelun. Väinö Peltonen, ensinnäkin valtaisat onnittelut, ja miltä nyt tuntuu? No aika mukavallehan tässä tuntuu, ei tässä mitään. Kiitoksia vaan kaikille. Taputtakaas kaikki, jotka olette joskus katsoneet Väinö Peltosen videoita netistä. Se ei ole ihan yksi ja kaksi ihmistä. Ja taidetaan mennä nauhalle tälläkin hetkellä. No, taitaa mennä, juu. Mutta harvemmin olet itse näissä videoissa esillä. No joo, kyllä se on tuolla toisella puolella yleensä ollut aina. Nyt on vähän poikkeuksellinen tilanne tässä, että sinut on todellakin totuttu näkemään kameran kanssa aina siellä, missä tapahtuu, mutta mistä tämä alun perin sulla lähti tämä innostus liikkeelle, koska kierrät todella paljon Heinolassa myös, ja myös Heinolan ulkopuolella tässä Päät-Hämeessä tapahtumissa? Se on tuolla työpaikalla, kun sieltä maastoa jo kuvasi ja yksi kaveri sanoi, että voisit laittaa tämän YouTubeen tämän jutun, niin mä laitoin sen sitten ja sitten rupesi sitten se innostus leviämään, taikka sain sen kipinä, että täytyy panna esille näitä muillekin ihmisille, että ei ole yksinä katsomassa niitä tekeleitä. Se on ihan mielenkiintoinen juttu sinänsä.
minkälaista palautetta saat ihmisiltä, koska kuitenkin näitä katsotaan paljon näitä sun videoita ja moni sinut tunnistaa, että tuohan on se Väinö, joka käy kuvailemassa näitä tapahtumia aina paljon. No kyllä sinne kommenttia sinne videon alla laitaan, yleensä tulee jonkinlaisia takatykkäysmerkintöjä, miten sanotaan. Ja se mielenkiintoista on katsoa sitä tilastotietoa niin sanottu, että mistä päin sitä on katseltu ja noita videoita yleisestikin näkyy, mistä maista katseltu ja mitkä kellonaikaa katseltu ja tuollaista tilastotietoa tulee sinne ihan mielenkiintoista. No joulun aikana paljon tapahtumia, mihinkäs meinaat seuraavaksi täältä nyt sitten ne torilta suunnistaa? No en osaa ihan varmasti sanoa, että olisiko tuolla Reumalla joku juttu ja että jos sinne kerkiä vielä menemään, niin sinne Reumalle menen ehkä seuraavaksi sitten, jos tässä aikaa vielä liikenee. No mä veikkaan, että tässä vielä jokunen selkään taputtelija torillakin riittää, mutta Väinö, itseni ja kaikkien heinolalaisten puolesta valtavat onnittelut ja kiitos siitä, että olet taltioinut näitä tapahtumia ja toivottavasti tulet niin tekemään jatkossakin. Videoitasi on ilo katsella. Kiitos ja hyvää joulun aikaa. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille katsojille. Tapataan sitten näissä merkeissä taas edelleenkin todennäköisesti. Aina joku jää väliin, mutta pyrin kuitenkin olemaan suurin piirtein paikalla useimmiten. Suurin piirtein paikalla Väinö Peltonen. Onnittelut. Kiitoksia. Todellakin YouTubesta Väinö Peltosen kanavan kyllä löydätte ja täytyy kyllä sanoa, että ei ole muuten mitenkään yksi eikä kaksi kertaa, kun on tullut tuttavien kanssa käytyä tarkistamassa Väinön videolta, että minä vuonna olikaan Heinolassa tapahtumassa esiintymässä se taikka tuo artisti tai milloin joulunavauksessa oli hyvä sää ja milloin oli huono sää ja milloin mitäkin tapahtui. Nimittäin Väinön videot toimivat hyvänä historia-arkistona myös tässä mielessä. Päivää, Heinola. Arvatkaa, kuka minä olen? Juu, minä olen mestaritonttu, joulupukin tärkeä apulainen. Ja ette kuulkaa ikinä arvaa, kuka täällä on tänään paikalla. Kyllä, kyllä, joulupukki on täällä. Ja nyt tulee tärkeä kysymys. Miten me saadaan pukki tähän lavalle? Kuka tietää? Täältä tuli ehdotus, että huudetaan. Laitetaanpa kitara hetkeksi äänettömälle, se vähän kiertää tuolta, kuulkaa. Huudetaan. Lauletaan. Hei, lauletaan joulupukin oma laulu. Ja katsotaan, tuleeko pukki tänne paikalle. Ja tähän minä tarvitsen kaikkien apua. Oletteko valmiina? Hienoa. Nyt lähtee. Joulupukki, joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Eikö taakkaa paina selkää, käypä tänne emme pelkää. Oothan meille vanha tuttu, puhkalakki karvanuttu. Täällä on myöskin kiltit lapset, kirkas silmät silkohapset. No kiitos, kiitos, kiltit lapset, kirkas silmät silkohapset. Terve teille, tiedokaiset, leikkiväiset, laulavaiset. Juu, no niin, otetaanpas tästä tämä. Pukki kestää hyvin kylmää. Juu, no kylläpä onkin mukavaa olla tänään täällä Heinolassa. Ja katsopas, näin paljon täällä on ilosta porukkaa ja iloisia kasvoja joka puolella. Onko siellä? On ainakin Lauria, Ellen ja Jere näyttää olevan. Terve vaan teille. Mitäs teille oikein kuuluu?
Hyvä, no niin minullekin. Juu, olettekos muuten nähneet nyt joulun alla ponttuja? Joo, katsokaapas, kun tässä on tämä meidän korvatunturin ikioma mestaritonttu. Aika tärkeä tonttu nimittäin. Ja minä ajattelin, että tähän heti alkuun niin lauletaanpa tonttujen kunniaksi semmonen kappale, jonka kaikki varmasti osaavat, eli tip-tap, tip-tap. Hyvä idea, Pukki. Tiedättekö, minä osaan siihen hauskan leikin. Voitte leikkiä mukana, minä näytän täältä mallia. No niin. Soi sammu, kaikki väki nukkuu väki. Varjoon talon touhu. Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tip-tap. Tonttu joukkoon silloin varva hillaan, varva hillaan. Varovasti hiipi alta sillan. Tipe, tipe, tip-tap, tip, tip-tap. Selvää. Ääntä. Kuulitteko, juu? No niin. Arvatkaa mitä? Minusta tuntuu, että se ääni tulee tuolta vanhasta Pukin matka-arkusta. Tuli ääntä. Uskalletaankos me kurkistaa sinne sisälle? Joo. Katsotaanpas. Sentää, mitä täältä löytykään. Otetaanpa sinulle tästä hyvää paikkaa. Ette kuule, lapset, ikinä usko, kuka sieltä. Voi hyvänen aikainen sentänen, kattokaapa nyt toi. Sehän on meidän korvatunturin ikioma karrikalkkuna. Mitenkäs, Karri, salaa kuljetitko sinä itsesi tänne tässä matka-arkussa? Joo, eihän sinun nyt toki olisi itseäsi tänne tarvinnut salaa kuljettaa, kun olisit vaan kysynyt, niin tottahan toki sinä olisit päässyt mukaan. Jaa, tiedättekös, kun Karri on nyt täällä mukana, niin hänellä on kuulemma joulupukille joku salainen pyyntö. Jaha. Jaha, Pukki, Karri toivoisi, että sinä tekisit meille kaikille taikatempun. Taikatempu, jaa. Mitä siihen tuumitte? Joo. Minä en kyllä ole mitään taikatemppuja koskaan. Otetaanpas vähän limonaatia ja mietitään, että tämä
Hetkinen, kun en minä varmaan mitään semmosia taikatemppuja oikein. En minä osaa kyllä mitään taikatemppuja, en varmasti. No niin, kippistä vaan. Joo, mutta hei, nyt minulle tulikin viere maailman paras taikatemppu. Joo, kattokaa. Minulla nimittäin pitäisi olla semmonen taikurin hattu mukana täällä matka-arkussa. Katotaanpas. Ei ole tämmöstä. Jaha, Nalle pitää uninalle olla aina matkassa, juu. Jaha, mitä? Joo. No ei. Ei, minun nyt teille minun aluspöksyjä pitänyt näyttää. Joo, juu, justi, mitäs täällä on? Jaa, jaha, juu, ei ollut ne. Katota. Ja mitäs tälle, kattokaa. Toiselle näin reppana, juu. No, asento. No niin, joo, on parempi. Mutta se oli se taikahattu. No täällähän, täältähän se löytyi, mutta mitäs Karri sinä tälle olet oikein mennyt tekemään? Ja katsotaanpas vähän. No niin, nyt te on parempi ja nyt te valmistautukaa suureen taikuuteen. Minä tarvin tähän kaksi huivia. Minulla on tämmönen punainen huivi ja sitten minulla on tällainen valkoinen huivi. Nyt me laitamme te tänne taikurin hattuun. Ja sitten katsotaanpas. Nyt mitä tapahtui. Punainen huivi, se muuttui valkoiseksi ja kattokaa se valkoinen huivi, siitä tuli punainen. Eikö sitä ollut hieno taikatemppu? Juu, eikö? No tehdäänpä sama pyyhe kumeilla, kattokaapas vähän. No niin, yritetään saada tämä kumin suojus hyppäämään tästä vasemmasta kädestä oikeaan. Katsotaan, jos se vaikka onnistuisi. No niin, kattokaa. Jaha, mutta nyt kuulkaa, Karri sanoi, että hänkin haluisi tehdä taikatempun. Ja siihen kuulemma tarvitaan puki muistikirjaa. Jaha, muistikirjakin minulla pitäisi täällä arkussa olla. Katsotaanpas. Jaha, tämmönen ei ole tämä vissi. No täällähän se on se minun muistikirja, mutta... Karri, tämä muistikirja, sehän on ihan tyhjä. Aha, ai että Karri haluaa tehdä tälle jotain. No katsotaanpa sitten. Joo. No niin, jotain taisi tapahtua. Mitä? No, hyvänen. Mites se Karri? Ai että vielä uudemman kerran. Jaha. No, jaha. Mitähän sitten, katsotaanpa. Ei ole totta. Mitenhän se Karri? Nyt kyllä annetaan Karrille aplodeja. Hyvä Karri. Olitpa sinä Karri taitava. Joo. Tekemään taikatemppu. Jaa, hyvä Karri. Täällä näettekös, mitäs nämä tällaiset? Ei ole totta, tiedättekö? Karri sanoi, että hän on pakannut ne mukaan ja ne on kuulemma räppilasit ja Karri haluaisi, että joulupukki alkaisi räppäämään meille. Mutta eikä nyt joulupukkia voi pyytää räppäämään. Joo, minä en ole kyllä koskaan sellaistakaan tehnyt. Joo, kaikkia lapset olette ihan oikeassa. Kaikkia pitää aina kokeilla. Juu, laitetaanpas tästä näin jo. Sitten sinulle. No, ja nyt kattokaapas. Näytäkös minä nyt ihan semmoselta rättiukolta? Joo. Joulupukki, valkoparta, vanha oiva ukki. Eikä taakkaan paina pukin selkää, käypä tänne
ei kukaan täällä pelkää. Jou, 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 joulupukki, valkoparta vanha oja tykki. Eikä taakkaan paina pukin selkää, tänne ei kukaan täällä pelkää. Ei te kaikki kiltit, kiltit lapset, kirkas silmät ja sielkohapset. Joulupukki tässä teille räppää, riimejä, tukkoja ilmoille mättää. Pukki sulta toivoo, et oot hyvä frendi, et kiusaa oot kiltti, niin kaikki on parempi. Älä syri ketään, vaan kaikki mukaan huutele, säätöjä noudata ja aikuisia muutele. Jou, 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 joulupukki, valkoparta vanha oja ukki. Eikö taakkaan taina pukin selkää, käytä ei kukaan täällä pelkää. Ei ole helppo olla kiltti ja äidin pikku prinssi, kun kiukuttaa niin kovasti ja joku viilaa linssi. Joskus mä riehun ja melkeinpä kiehun, sulakki lentää kun hulluna kiehun. Pitkä on sääntöjen lista harmillista, skideillä meillä ei oo siinä juhlimista. Aikuiset joskus kyllä mulle suuttu, on tänsä kun ne komentaa ja tauhi puuttu. Valkoparta vanha oja ukki, eikä taakkaan paina pukin selkää, käytäkään ei kukaan täällä pelkää. En ymmärtää, ei aina ole kilpeää, vanhemmat kun kipittää, se hammasta voi kiristää. Se on kyllä tärkeää, et pyrit olla hyvä, parhaasi kun teet, niin taidot kehittyvät. Aikuiset aina ne häärä ja määrä, heti kun on kiva, ne joohoita säätä. Kaikki johtuu siitä, et olet meille rakas, vanhempias kuuntele, se on neuvo paras. Jou, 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 ukki, valkoparta vanha oiva ukki. Eikä taakkaan paina pukin selkää, käypä tänne ei kukaan täällä pelkää. Jou, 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 pukki, valkoparta vanha oiva ukki. Eikä taakkaan paina pukin selkää, käypä tänne ei kukaan täällä pelkää. Viimeiset riimit heittää teille vanha tuttu joulupukki punanuttu. Tässä on teille hyvä juttu. Pukki sun haluaa tän neuvon vielä tietävän. Tee muille se, mitä haluut itsellesi tehtävän. Kiitos pukki ja kiitos mestari tonttu ja kalkkuna ja ketä mitä kaikkea täällä olikaan. Voi hyvänen aika. Kylläpä oli menoa ja meininkiä. En hiljaisuutta yksin kuuntelen, ja sanaton on sydämeni kieli. Vain tähdet öistä avaruutta kokeloista en, ja ikuisuutta kaipaa avoin mieli. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaiseen, taas Jeesus lapsi syntyi uudelleen. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaiseen, taas Jeesus lapsi syntyi uudelleen. Lumihuntuun pukeutunut maa, voin yhtä puhdas itse olla voisi. Se ajatukset joulun tuntuun virittymään saa, kuin harras sävel sisälläni soisi.
näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyy uudelleen. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyy uudelleen. Syvä rauha leivoo sisintään, kuin oisin osa suurta kaikkea ottaa. Vain kynttilät ja kultanauhat loistaa tavaraan, vaan mieleni on täynnä kirkkautta. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyy uudelleen. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyy uudelleen. Kiitos, Viikko. Oi. Mm-hmm.